Rottickan är en mycket vanlig rötsvamp som förorsakar rotröta hos granar i södra Finland. I naturskogar orsakar rotröta inga problem eftersom den i allmänhet förekommer på ett litet område i rotsystemet hos några få granar och i stammen. I ett granbestånd som odlas som ekonomisk skog får rotrötan lätt härja fritt och skadar trädbeståndet på ett stort område. Rotrötan är en mycket stor skadegörare i skogen eftersom den får också levande träd att ruttna. Juurikääpä on kantasieni nimensä mukaisesti sieni ja se on kääpä. Se on sienimaailmassa kohtuullisen läheistä sukua näille tateille ja muille ruokasienille, joita me syömme ja joita kaikki keräilevät syksyisin metsästä. Taloudellisessa mielessä juurikääpä on tuhosieni ja siinä mielessä se on kaikista taloudellisesti merkittävin sieni Suomessa, koska se aiheuttaa useiden kymmenien miljoonien eurojen vahingot joka vuosi. Vinden transporterar rotrötans sporer till den omgivande terrängen, till intilliggande skogsbestånd och ibland till och med flera hundratals kilometer till nya växtplatser. Sporerna fastnar på skadade ytor av träden, på avverkningsytor, alltså på den färska stubben, och sprider sig därifrån till trädets rotsystem. Om träden i närheten har rotkontakt med varandra sprider sig rotrötan lätt via rötterna till en ny trädgeneration. Täällä Etelä-Suomessa meillä on muutama 10% puista saastunut tai kuusipuista saastunut juurikäävällä, mutta kun mennään kohti pohjoista, niin se prosenttiosuus on yhä vähäisempi. Kuitenkin siellä se torjunta olisi erittäin tärkeää, jotta voitaisiin se tartunta estää jo ennen kuin se on sinne tullut. Sitten Itä-Suomessa meillä on erittäin paljon männyjuurikääpää sen kuusenjuurikäävän lisäksi. Ja se toimii pikkasen toisella lailla kuin kuusenjuurikääpä, koska se itse asiassa tappaa sen koko mäntypuun tartunnan saatuaan. Ett granbestånd som har försvagats av rotröta är också mycket mottagligt för stormfällningar. Skogsforskningsinstitutet och Verdera, som tillverkar biologiska bekämpningsmedel, utvecklade i samarbete en miljövänlig metod för att bekämpa rotröta redan på 1990-talet. Forskarna isolerade en stam av den finländska pergamentsvampen som effektivt bekämpar rotröta. Harmaaorvakka on paljon ärhäkämpi sieni kasvamaan tuoreella kantopinnalla. Ja kun se saadaan se harmaaorvakka sinne kantopinnalle ensiksi, niin silloin juurikäävällä ei ole enää mitään mahdollisuuksia. Harmaaorvakka valtaa sen kannon. Så som en snabbare växande svamp berövar pergamentsvampen rotickans livsrum. Pergamentsvampen som strös ut på stubben i samband med avverkningen får bara dött trä att ruttna, så den utgör ingen fara för den växande träden. Meillä on tämä harmaaorvakka kanta talletettu pakastimeen -80 asteeseen erittäin kylmään. Tällaisia pieniä ampulleja, jotka sieltä herätetään henkiin. Ne ympätään tai siirrostetaan ravintoliuokseen ja ravintoliuosta kasvatetaan jonkun aikaa ja siitä liuoksesta sitten siirrostetaan edelleen kiinteälle kasvualustalle, jossa tätä sientä kasvatetaan. Pergamentsvampen växer som små svampmuselbullar i näringslösningen som överförs till växtunderlaget. Redan efter några dagar syns pergamentsvampen som ett ljust ludd på ytan av växtunderlaget. Den svaga svampdoften som kommer från ventilationsslangen i odlingsskåpet skvallrar om att pergamentsvampen har börjat växa fint. Det biologiska bekämpningsmedlet är klart ungefär 3 veckor efter den första odlingen. Vuonna 2007 kehitettiin tämmöinen nestemäinen valmiste, joka on käyttäjien mielestä mukavampi käyttää kuin tämä entinen Rotstop-pulveri. Se on helpompi sekoittaa veteen ja mukavampi käyttää. Rotrötan utgör ett mycket betydande hot mot granbestånden och ställvis också mot tallbestånden. Staten stöder bekämpningen av rotröta genom att ersätta de kostnader som behandlingen av stubbarna förorsakar. En färdig dos bekämpningsmedel innehåller hundratals miljoner levande sporer av pergamentsvampen. Stubbehandlingsmedlet blandas med blåfärgat vatten och sprids ut
samtidigt som sågsvärdet på skogsmaskinens avverkningsaggregat kapar trädstammen. Ottavatko suomalaiset metsänomistajat todesta tämän juurikäävän uhan? Juurikääpä on iso ongelma ja sitä on kyllä rummutettu metsänhoidossa jo noin 20 vuotta, että ongelma on akuutti, sille on tehtävissä jotain ja niin kuin tällä etelärannikolla eteläisen metsäreviirin alueella kaikki kohteet torjutaan säännönmukaisesti. Rottickans sporer börjar röra på sig när dygnsmedeltemperaturen överskrider 5 grader. I praktiken är alltså perioden från morsdag till farsdag gynnsam för spridningen av rottickan. Voiko juurikäävän vioittamaa puuta käyttää jotenkin hyväksi? Sille puulle löytyy käyttöä, mutta se on lähinnä silloin kysymys paperiteollisuudesta, kemiallisesta teollisuudesta sekä sitten lämpölaitoksille. Eli tukin arvo on murto-osa siitä, mitä se olisi sahalinjan läpi kuljettuaan. Vaikuttaako käynnissä oleva ilmastonmuutos juurikääpään ja sen esiintymiseen? Ilmastonmuutoksen kannalta se kaikkein tärkein asia juurikäävän suhteen on talven lyheneminen, jolloin juurikäävän kannalta turvalliset talvihakkuut käy yhä vaikeammiksi puuhuollon kannalta. Eli ei voida puuhuoltoa turvata täysimittaisesti talven aikana. Ja tällöin kesällä leviävä juurikääpä pääsee yhä helpommin ja helpommin tartuttamaan sen takia, että kesäaikaan se tuottaa itiöitä, kesäaikaan syntyy korjuuvaurioita ja toisaalta sitten kun puun kasvu nopeutuu, niin tavallaan ne puut pystyvät pääsemään vähän juurikäävältä karkuun. Se juurikääpä ei kerkeä tekee niin pahaa tuhoa, mutta tätä kompensoi se, että juurikääpärihmasto kasvaa myöskin lämpimässä nopeammin. Jos juurikääpä on päässyt pesiytymään kuusikkoon, niin voiko sitä päästä eroon? Jos juurikääpä on metsään päässyt, niin silloin sitä ei sieltä pois saa. Avainsana on ennaltaehkäisy. Kannot on käsiteltävä silloin, kun metsä on vielä terve.